on part 9, muistaakseni. Ei kun 8, part 8. Part 8 täällä. Mitä sinä löysit? Mä löysin jotakin. Mä juoksin perään ja siellä oli jotakin. Okei, löysit vähän sinä jotakin. No, mä etsin taas sitä siilikakkaa. Etka etsi sitä siilikakkaa. Ja te kaikki, älkää välittäkö, kun hän etsii siilikakkaa, koska hän haluaa pyöriä siinä. Ja sinä et mene sinne, haloo. Miksen saa? Koska olet pyörinyt ja olet likainen. Tuhmalainen. Mut on tulossa part 9. Hei hei kaikki. Hei hei.